Sun koni. Oh my god. Ei. Mitäs tonnepa? Asia. Tonnepa. No niin. Annetaan isoveljelle puheenvuoro. Kiitos ruoasta. Emännelle. Hän itse se toinen. Emäntä. Annako lusikkaa? Tämä on Big Brother. Tämän viikon päällikkökilpailu oli kerätä mahdollisimman monta kuulaa 15 minuutin aikana. Eniten kuulijaa keränneestä asukkaasta tulee Big Brother-talon uusi päällikkö, eikä häntä voida nimetä häätöäänestykseen. Päällikkökilpailun voittaja on... Justiina. Sitä. Sampo. Voi vittu. Nää äkkiä. Laittaa siksi aika. Justiin. Slummin kirous. Slummin kirous on mennyttä. Kuka haluatko se hernekeittoa? Joo, kyllä se kauan käsitys. Odotta Sami Motanen ennen kuin sä sinne. No niin, onnellinen. Jee. Kiitos. Kiitos. Sori. Eikö se välittömästi? Joo. Eikö automaattisesti? Kai se äppistä meni. Hän siirtyy ihan automaattisesti paratiisin puolelle. Ei automaattisesti. Ei vaan sen Sä pitää. saat röökiä suihkuun. Niin, kai sen pesee suklaata. Tämä on Big Brother. Justiina. Tulisitko päiväkirjahuoneeseen? Vielä 2 viikkoa. Hei, on niin onnellinen. Miten tää biisi menee? Ei sinne päinkään. Kolme varista tyylissä biisi. Kyllä kuulemma mä laulan sieltäkin puolelta. Turha lähtee yhtä biisiä enempää opettamaan tuotantokaudelle. Jos kerkes suihkuu. Ei varmaan, odotetaanko. Menkää vaan. Ei, kun se tulee sieltä ulos, kato, että se... No voita se mennä, sit se tulee munasiltaan. Eikö tässä Mut siis se kylmää vettä siellä on. Niin onkin. Niin on täällä. Siellä on nyt kylmä vettä. Ai jaa. Ja täälläkin on kylmä vettä. Ja kun meissä on lämmintä. Ai kun Tonni kävit siellä lämpimässä. Kävi. Mut se oli... Kokeilla, onko se nyt lämmintä vai kylmää? Joo, laitettu Ei kun oo kylmä. tässä, kyllä sä kerkeät käydä myöhemmin. No. Ratkaistu kylmäksi siihen asti, kun se siirto tapahtuu. Tonni kävi just lämpimässä suihkussa. No ainakin viimeksi oli. Toni oli nopea. Kylmä. Sami, mä otan varmuuden vuoksi ennen kuin vaihdetaan... Niin. Laittakaa nyt niitä röökeä niin kaikki lokeroihin, omat röökit lokeroihin. On joo. Toni on suorittanut valmistautumisen kuin veteraani. Kyllä. Onko siinä lusikkaa sitä? Olonika mettäleirillä Lusikka. Mihinkö sinun herepäksillä perkele? No mutta tuolla pihalla on yksi lusikka vielä. Se on niin pihalla se lusikka. Nuolla kielellä. Se on Sampo kylmää se vesi. No, tuolla yksi rööki. Täällä on tuolla 2 röökiä. Eikö sulla ole 2 röökiä? Ei, kun on mulla. No niin, no mä ajattelin, että ei 2 röökillä tänne kannata tulla. Vittuilee. Jos veikkaatte siirtyjä. Kuitenkin näitä No, täällä on 2. Mä veikkaan mitään. Mulla on laatikossa kyllä lisää. Mitä? Mä veikkaan mitään, kun se voi olla ketä tahansa. Niin. Eikö? Toivottavasti ei olisi niin Justi. Mä uskon, että ei Justina välttämättä olisi niin leimi valinta, että Esa A tulisi sieltä tänne puolelle. Se on niin, että se liian leimi.
Eli Jacqueline pakkaa mun tavarat. Okei. Ai välittömästi. Vähän kivaa. Paratiisi. Kannatti olla Slummissa. Vittu siellä. Noit melkein. Aivan vailla. Joo. Kiva kohta. Vielä heitä mopi alle. Ja hei mun siellä on sytkäri ja Koska sä siirrät Jussi? Ei tiedä. Ai et tiedä. Oliks meillä yhtään syttyriä tällä puolella? Olihan meillä